Oot kyllä yks kyrvän syy. Painu vittuun, saatana. Mene vittuun. No ei jaksa kattoo sun naamaa. Oot kyllä yks kyrvän syy. Mene vittuun. Painu vittuun, saatana. Painu vittuun, saatana. Oot kyllä yks kyrvän syy. Mene vittuun. Haista paska. Mene vittuun. No ei jaksa kattoo sun naamaas. Oot kyllä yks kyrvän syy. Vitun mulkku. Mene säkin kotiin. Vitun dorkka. Vitun mulkku. Painu vittuun, saatana. Painu vittuun, saatana. Mene vittuun. Haista paska. Mene säkin kotiin. Vitun mulkku. Mene vittuun. Painu helvettiin. Mene säkin kotiin. Mene säkin kotiin. Mene vittuun. Vitun mulkku. Mene säkin kotiin. No ei jaksa kattoo sun naamaa. Vitun mulkku. Vitun mulkku. Oot kyllä yks kyrvän syy. Vitun dorkka. Haista vittuun. Vitun mulkku. No ei jaksa kattoo sun naamaa. Painu vittuun, saatana. Haista vittuun. Haista vittuun. Haista vittuun. Haista paska.